Niin, tämä Suomen yhteiskunta ja talous sellaisenaan on sellaisen murroksen edessä, joka oikeastaan perustuu siihen, että meillä on mennyt menneinä vuosikymmeninä niin hyvin pitkälti. Ja nyt me ollaan tilanteessa, jossa niin vanhoilla eväillä ei enää pärjätä ja pitäisi uudistua. Mutta uudistuminen ei tarkoita ihan sitä samaa asiaa kuin mitä me ollaan opittu, mistä meidän niin kuin perintö lähtee, ja se on tämä sisukkuus ja se, että niin kuin läpi harmaan kiven vaikka mennään ja saadaan asioita tehtyä. Se ei ole se luova kipinä, jota me tässä tarvitaan tässä uudistamisessa. Ja siksi usein käy niin, että jos me vaan niin kuin päämäärätietoisesti ikään kuin junnataan siinä vanhassa, niin me itse asiassa tehdään se asia meille paljon pahemmaksi kuin se, että me todettaisiin, että nyt tämä ei vaan niin kuin toimi näin, vaan meidän täytyy mennä eteenpäin. Miten se näkyy työelämässä on oikeastaan se, että ihmiset kipuilee aika paljon sen asian kanssa, että siellä tuntuu, että ruuvia kiristetään koko ajan, eikä samalla anneta tukea sille, että millä lailla tämä uuden tekeminen ja tavallaan tuottavamman työn tekeminen oikein sitten, miten sitä oikeastaan tapahtuisi muuta kuin, että niitä tehtäviä on koko ajan enemmän. Ja aika iso osa tätä meidän kulttuuria on kuitenkin vähän sellaista, että tehdään yksinään ja pohditaan yksinään. Ja meillä ei ole niin vahvaa semmoista yhteisöllistä perinnettä kuin monissa muissa vanhemmissa, voisi sanoa vanhemmissa kaupunkikulttuureissa, koska kaupunkikulttuurista on tämmöinen laajempi yhteisöllisyys on peräisin. Ja tämä ehkä johtaa siihen, että me yritetään liikaa tehdä yksinämme näitä asioita, kun meidän pitäisi yhdessä kehittää enemmän toimintaa. Ja tämä pätee myös silloin, kun ajatellaan sitä, että mistä me löydetään resursseja siihen, että jos meillä on organisaatio X, joka pitäisi löytää nyt joku uusi näkymä siihen tulevaisuuteen, jota ne tekee. Me helposti ajatellaan, että se tieto saattaa olla esimerkiksi meikäläisen kantaisella asiantuntijalla tai sitten se on sillä ylimmällä johdolla. Mutta me vähemmän ymmärretään sitä, että se on kyse siitä yhteisöllisestä dynamiikasta, joka, jos sitä positiivisesti autetaan eteenpäin, niin sieltä löytyy ne vastaukset. Eli vastaus ei tule ulkopuolelta, se tulee sieltä sisältä. Mutta jollei sitä osata kuunnella ja jollei sitä osata kaivaa esiin, niin se jää sinne salatuksi tiedoksi, jota ei sitten osata hyödyntää. Ihmiset tänä päivänä ovat fiksuja, koulutettuja, näkemyksellisiä, mutta niitä saatetaan monessa paikkaa edelleenkin pitää ikään kuin he olisivat jonkun koneen osasia, ja tekevät vain sen oman tehtävänsä, eikä heidän asiantuntijuuttaan käytetä hyväksi laajemmin sen organisaation kehittämisessä. Ja jostain syystä meillä Suomessa, vaikka me ajattelemme itseämme tasa-arvoisina, niin meillä näkyy hirveän paljon semmoista kuitenkin vanhakantaista, aika hierarkkista ajattelua, joka pakottaa ihmiset niihin omiin siiloihinsa. Ja se viime kädessä tietysti näkyy myös siinä, että ihmiset alkaa voimaan pahoin siinä omassa työpaikassaan.